humoristisia. Tässä porukassa tarvitaan huumoria. Sitten tarvitaan, tarvitaan tyyppi, joka saa kuulla ei, mutta sitten se ei merkitse heitä ollenkaan. Mä sitten niinku jatkaa vaan vähän eri tyylillä eri aikoihin ja niin kyllä se sitten niinku kaatuu. Joo, no kyllä pitää olla nälkä. Aina. Ja nyt mä en tarkoita tätä nälkää, vaan sitä nälkää niinku myydä. Saat sen keissin läpi.